Hei ja tervetuloa Iltateelle. Mä oon Kirsi-Teresa Kivelä. Ja mä oon Kaakisen Marjaana. Ei ihan vielä ole ilta, koska me ei ole vieläkään saatu tätä yhteyttä toimimaan YouTubeen. Eli tämä on tallenne. Kyllä, mutta se ei asiaa tee sen kummoisemmaksi, koska tallenne tehdään nyt tämän päivän aamulla, tai eihän nyt enää ole aamua, nyt on puolilta päivin jo. Mutta mitäs meillä oli aiheena tähtienergia ja manifestointia? Kyllä, ja mä mietin sitä tähtienergiaa, että sä kyllä saat avata sitä nyt tähän hetkeen. Mä voin avata tähtienergiaa. Joo. Tähtienergiaa, ja ensimmäisenä mä näytän teille tällaisen, mä käytän Crowlin pakan tarotteja, ja siinä on tämmöinen tähtikortti, ja tämän tähden niin kuin astrologinen symboli on vesimies. Ja aurinko siirtyy vesimieheen 20. päivä, ja 24. päivä tammikuuta tulee olemaan Mars 0 astetta vesimiestä, eli Mars aloittaa tosi energisen jakson, kun se on 0 astetta, niin se on niin kuin ihan supervoimakas. Sitten siellä on 3 asteessa Pluto, aurinko 4 asteessa, Merkurius 6 asteessa ja Venus 8 asteessa vesimiestä plus Vesta ja Pallas. Eli siellä on 1, 2, 3, 4, 5 planeettaa ja 2 asteroidia. Siis mulla tulee ihan kylmät väreet tosta. Se tulee olemaan tosi niin kuin uudistavaa energiaa, koska vesimieheen ja uranukseen liittyy se visiot. Se on vähän niin kuin semmoinen pellepeloton energia, että se voi olla tosi kekseliästä. Ja silti siihen liittyy tasa-arvo, oikeudenmukaisuus ja uusien asioiden miettiminen. Ja nyt kun siellä on Mars, tapa tehdä toimia, meneekö uusiksi? Sitten siellä on aurinko, meidän perusenergia, identiteetti, mitä me saadaan muuttaa. Sitten siellä on Merkurius, meidän kommunikointi, viestintä, ajatusmallit, mitä tarkistetaan, mitä muutetaan. Sitten siellä on Venus, meidän arvomaailma, ja niin kuin, miten me sitä, joutuuko se koetukselle. Sitten siellä on vielä Vesta, se mille me omistaudutaan, ja Pallas Ateena, meidän tämmöinen looginen, ei looginen, vai strateginen ajattelu. Mars sotii raivolla ja aggressiolla, Pallas Ateena sotii strategialla, järjellä. Niin Pluto on siellä vielä. Joo, ja jos ajattelee, että se on 24. päivä, ja eilen oli 12. päivä, ja mä sain ensimmäisen maistiaisen tästä uudistumisesta. Joo. Että odotan mielenkiinnolla, mitä tuleman pitää. Joo. Ja tässä vaiheessa mä jo kerron, että meillä on 3. päivä helmikuuta workshoppi, joka on tähtienergiaa ja manifestointia. Silloin nämä kaikki planeetat on edelleen vesimiehessä. Vain Pallas Ateena on siirtynyt kaloihin, mutta silloin manifestoidaan, silloin me luodaan, me mietitään. Se on valmennuksellinen workshoppi, missä niin kuin saadaan pohtia niitä omia kaikkia meidän toiveita ja visioita ja mitä me halutaan uudistaa ja muuttaa. Kauhean mikä paatos. Mä oon ihan sanattomana täällä kuuntelin. Tiesitkö, että meillä on tollainen workshop? Tiesin, mutta mitä sieltä tulee. Siis tämän mä en tiedä, että siellä on noin paljon noita, mitä on. Ja mä katsoin, että mä oon just Oulussa silloin pitämässä workshopia Annelin kanssa, höstettiin Annelin kanssa. Mutta mähän koukkaan sieltä sun kautta Vaasasta sitten mennen tullen, että ihan mieletön rykelmä energiaa tossa. Ei varmaan jätä kylmäksi, kun 20 päivää etukäteen tulee. Ei. Eli joo.
Joo, ja tähän vielä Niin. just se, että mitä siellä henkilökohtaisella kartalla on vesimiehessä. Joo. Et mulla Joo. on siellä Mars ja Ceres, osuu ja Mm. kolisee. Sulla oli siellä se sun nousumerkki, osuu Joo. ja kolisee. Ja sitten muistaakseni sulla oli siellä jotain muutakin vielä. Mm. Niin. Mutta tuohon Joo. tähtienergiaan, vesimieheen ja tähtikorttiin liittyy vielä, että semmoinen niinku, inspiraatio ja oman näköinen elämänpolku. Että just semmoinen Pelle Peloton, että se ei ollut kans kulkenut ihan Mm. normiakuankan jälkiä, että Mm. sillä oli aina jotain omia juttuja mielessä. Voi kuule, Akuankkakin on kulkenut höpsismillä. Niin ja, Hän etti kolikkoa, että mihin suuntaan autolla mennään. milloin me kokeillaan tota? Me voitaisiin tehdä sellainen kesäkiertue, sitten kun on kesäkelit, niin lähtee liikenteeseen. Viikko käydään ajelemassa sinne, mihin kolikko osoittaa, että pysykää kuulolla. Tällainen viikko on tulossa, me tehdään tulkintoja ja kaikkia ihania juttuja aina silloin, kun me vain sitten tiedetään, mihin se kolikko meitä vie. Mistä me lähtee liikkeelle, Hiittisestä vai Vaasasta? Se oli hyvä kysymys. Seuraava kysymys. Tuohon ei tullut nyt heti vastausta, mutta mietitään. Jostain välistä. Anna sä katsojat vois vinkata meille, mistä me aloitetaan tämä meidän viikon rundi. Tämä tuli sitten ihan puskista tämä kyllä. Eli uudistusta on tulossa. Siis että tehdään eri tavalla, ei mennä jäykästi samoja, koska sehän tekee hyvää myös aivoille ja muutenkin se, että me tehdään asioita eri tavalla. Et ei aina tehdä tutusti ja turvallisesti. Mennään vaikka töihin pikkasen eri reittiä, jos pystyy. Ei tarvitse käyttää höpsismiä kuitenkaan siinä, että löytää sinne työpaikalle. Mutta että jos on oikeakätinen, niin koittaa tehdä vasemmallakin kädellä enemmän juttuja. Ja se ihan oikeasti tasapainottaakin. Kyllä. Ja justiin se niin kuin eri aivo-osapuolien, aivolohkojen käyttö. Ja se toimii tässäkin, että täällä on niin kuin oikea on ylös ja vasen on alas, että toimitaan niin kuin kanavana sieltä, että se informaatio tulee meille, mutta tuodaan se myös tähän meille itsellemme ja muille mahdollisesti näkyväksi ja kuuluvaksi. Niin, ja se mitä me saadaan, että luotetaan siihen. Koska intuitiohan meitä ohjaa, että se voi olla se intuition ääni tai ihan vaan, että me tiedetään. Ja täytyy sanoa, kun on nousuvesimies, niin ehkä nyt ollaan menossa helpompaan aikaan siinä, että ymmärretään paremmin meitäkin, tai vesimiehiä, tai kellä nyt on niitä planeettoja siellä vesimiehessä enemmän, koska välillä tuntuu, että olisi ideoita vaikka mitä, mutta ne jää sitten sen idean asteelle, koska muut ihmiset ei vielä ymmärrä. Kyllä. Mutta kokeillaan sitä höpsismiä jossain. Tehdään siitä joku videoblogi sitten. Kyllä. Siis se on niinku ehdottomasti. Joo. Kyllä. Joo. Ja tuohon mun piti vielä sanoa, että kun Mariana on nouseva vesimies, niin vesimiesnousu on harvinainen nousumerkki meidän Suomen niinku asteilla. Että täällä ei tahdo olla, että vesimies ja kalat oinas on niitä kaikkein harvinaisempia. Et siinä mielessä on kyllä mielenkiintoista nähdä, että miten Mariana tulee tässä uudistumaan. Ja sitten toisaalta, että onko tarvetta? Niin, onko tarvetta? Sanoisinko näin, että ehkä se uudistus tulee näkymään jossain muodossa enemmän ehkä siellä työn puolella. Että, työt jatkuu edelleen, mutta ehkä siellä tulee jotain uutta tai että toimii vähän eri tavalla. Mä luulen. Mutta enää mä näitä hommia ikinä jätä. No ei.
niin kauan kuin pää pysyy siinä kunnossa, että pystyy tekemään. Varmaan vielä kuolivuoteeltakin. Tehdäänkö Zoom? Oi kamala. Oi hyvä. Joo, mikä siinä? Kanavoidaan, joo, sovitaan. Sovitaan niin. No niin, välillä täytyy olla vähän rankkaakin huumoria. Kyllä, kyllä. Joo. Mutta itse asiassa nyt siihen kuolemaan liittyen, niin sehän on paljon helpompaa kuin syntyminen tänne. Niin on. Joo, eikä sitä tarvitse pelätä, mutta kuolemaa me ei nyt kyllä ruveta manifestoimaan. Mutta ei. Mutta vanha kuolemaa, siis ei tarvitse ajatella nyt sitä kuolemaa siinä, että tämä keho nyt tästä kuolee, vaan se on sitä muutosenergiaa nyt tässä, mitä nyt tuntuu tulevan kyllä ihan hirveästi. Joo, mikä on hyvää. Ja kun ajattelee, että se muutos on niin kuin, se voi koskea asenteita. Se ei näy mitenkään ulospäin. Ja niin kuin meidän ajatusmallit ja niin kuin miten me meidän toiminta näkyy monesti ulospäin, mutta ihan vaan se niin kuin oma sisäinen malli ja muutos. Et kun Pluto on siinä, niin se on transformaatio, mutta se ei ole välttämättä sellainen niin fyysinen, vaan se on sisäisen muodon muutos. Voi kyllä se saisi vähän ottaa kiloja pois tästä kesään mennessä. No joo. Mutta tämä on, siis kun viime vuosi oli aika rankkaa aikaa monelle, mitä nyt, mulla nyt on ollut ihan hyvä aikaa itselleni, mutta se on monelle ollut aika rankkaa puhdistavaa aikaa. Niin just sitä, että päästetään irti sellaisesta energiasta, ajatusmalleista, tavoista, ehkä tavaroistakin, ihmissuhteista, mitä ei enää tarvitse tässä hetkessä, niin siitä lähtee aikamoinen painolasti pois. Silloin luo tilaa uudelle. Silloin luo todellakin sitä tilaa uudelle, ja sitähän me tarvitaan, että on sitä tilaa luoda. Kyllä, ja siinä samassa voi ne omat potentiaalit, ne omat lahjat saada ihan toisen ulottuvuuden. Kyllä, ja ihan siis käytännössäkin jo se, että kotona siivoo mahdollisia kasoja pois, niin se energia alkaa kulkemaan paremmin. Niin sitä energiaa riittää sitten siihen uuden luomiseenkin. Kyllä. Ja se uuden luominen, niin kaikkihan lähtee sieltä omasta sydämestä. Että se sydäntoive, että se toive, mikä meillä on täällä päässä, järjessä, niin se ei välttämättä toteudu, koska se ei ole synkassa sydämien kanssa. Näiden pitää olla jossain synkassa, että se toteutuu. Kyllä. Ja tässä ajassa kyllä sitten ne haaveet toteutuu kyllä aika nopeastikin, jos me uskomme myös niihin, eikä mietitä sitä, että millä ajalla ja varsinkaan, että millä rahalla ne toteutuvat, koska me luodaan niitä esteitä. Mieli luo niitä esteitä, jos me ruvetaan miettimään, että no ei mulla ole rahaa, no eihän mulla olekaan sitä rahaa, jos mä niin ajattelen. Niin. Mutta että saa unelmoida isosti ja uskoa niin. Ja sitten just se, että sä tunnet sen täällä jo, miltä tuntuu, kun sulla on se unelma toteutunut. Kyllä se niin kuin uudistava unelmointi itselle on tosi, nyt meni, niin on kyllä niin kuin, se on se millä me luodaan, millä me manifestoidaan. Mitä sanaa nyt ikinä haluaa sitten käyttää siinä elämän toteuttamisessa.
Mm. Eli nyt on tosi hyvä aikaa miettiä sitä, että mitä oikeasti haluaa vielä omaa elämäänsä. Eikä se välttämättä sit tarvitse olla jotain materiaalia. Voi se olla sitäkin, uusi koti, auto, työ, ihmissuhde. Mut olkaa varovaisia aarrekartan kanssa, että mitä sinne laittaa, koska aikoinaan mä vedin puoleen sitten toisen aviomieheni, joka on jo eksä hänkin, mutta olin laittanut siis kuvan miehestä, lehdestä leikkasin kuvan miehestä siihen, joka istuu selkä kameraan päin. Ja sitten kun mä olin tavannut tämän miehen, niin pari viikkoa myöhemmin mä tajusin, että ihan samannäköinen takapäin. Ihan samannäköinen. Että kannattaa olla tarkkana, mitä sitten haaveilee myöskin, koska sitä saa mitä tilaa. Kyllä. Ja siinä workshopissa tullaan just tekemään harjoituksia, että onko se sun haave, niin kuin, onko se oikea semmoinen, mitä sä haluat vai ei. Että puntaroida tosiaankin niitä. Joo. Ja siihen liittyy niihin esteisiin myös se, että mitä sä oot valmis ottaa vastaan. Onko sulle helppo ottaa vastaan vai ei, jos sulle annetaan jotakin. Niin, eli tässä on nyt syytä opetella myöskin se, että osaa ottaa vastaan. Kiitos, en mä ei tarvi, kyllä mä itse. Niin nämä pitäisi tämmöiset siirtää sinne romukoppaan. Ja vaikka ei tarviskaan, niin ottaa silti vastaan, mutta ei sitten tarvitse tuntea sitä kiitollisuuden velkaa. Joo. Laittaa sitten hyvän kiertämään. Kyllä. Se on monta kertaa tosi ihanan tehokasta, kun laittaa hyvän kiertämään, koska mun mielestä se tulee aina niin kuin melkein triplana takaisin itselle. Joo, ja sitten kun sä mietit sitä, kuinka ihana on antaa, niin antaa toisen kokea sen tunteen, kun hän haluaa antaa sulle jotakin. Kyllä. Joo. Nyt tuli semmoinen kauhea paatosen. Mutta meille on tulossa sitten myöhemmin helmikuussa tulee workshopi, missä sä puhut Merkuriuksesta ja sitten me pidetään tämmöinen kirjoita ja kanavoi. Jo siihen mukaan ei meinaa enää sanat tulla suusta kunnolla, mutta Kalevalan päivänä itse asiassa. Henkimaailman ohjauksessa, kirjoittamista ja kanavointia. Ja Merkuriushan oli semmoinen tyyppi, joka pystyi kulkemaan niin kuin maan ja taivaan välillä. Se toimii edelleenkin niin kuin viestin välittäjänä ja on kirjailijoiden planeetta. Et katsotaan sitten kaikkien kartalta Merkuriuksen sijainnit. Ja sitten me voidaan siinä vielä, mä teen sellaisen meditaation, missä me päästään siihen energiaan, missä on kaikkien kirjailijoiden ja runoilijoiden energia. Mä sanon, että se on niin mahtavat, kun mä pääsin ekaa kertaa siihen, niin mulla vaan kyyneleet valuu. Mä tunsin, että mä oon kotona. Vaikka mä en olekaan tässä elämässä osaa kirjoittaa muuten kuin henkimaailman kanssa. Mutta ei tarvikaan. Se on ihan mielettömän upea energia. Ja sitten vielä Merkurius siinä. Sitten sä saat katsoa, että missä kohtaa se Merkurius on, että kun kaikkien kartalla, niin se on aika mielenkiintoista se sitten myöskin. Ja nämä on hauskoja, kun sä sitten tutkailet näitä osallistujien karttoja, niin aina huomataan kaikki jotain yhtymäkohtia. Nämä on siis tosi mielenkiintoista. On, ja se on, vaikka tuntuu, että mitä kummallisempi ryhmä meillä on koossa, niin aina siellä on joku yhteinen linkki. Ja se on kyllä niin kuin meidän taivaan lahja. On, kyllä. Mitäs muuta? Mulla lukee täällä kuule enää, että käy tilaamassa uutiskirja ja itsensä rakastamisen työkirja. Joo, mä laitan linkit tonne
boksiin sitten alle, että mistä voi tilata meidän yhteisen uutiskirjeen. Meillä tulee olemaan sitten taas tässä vähän myöhemmin niin ilmainen kaukohoito. Ja sitten siellä kerrotaan meidän tulevista tapahtumista ja sä kerrot aina välillä planeetta-uutisia ja niin poispäin. Ja sitten se meidän itsensä rakastamisen työkirja, niin se on ilmainen. Nyt meillä on sitten siellä mun verkkokaupassa on sitten tämä maksullinen kiitollisuuden työkirja. Joo. Mutta kiitollisuuden avullakin voi ilmentää. Et niistä me sitten puhutaan enemmän siellä tähtienergiaa ja manifestointia 3. päivä. Kyllä. Joo. Hei, nostanko mä jonkun kortin? Joo, kyllä. Niin, mistä pakasta? Haluatko sä Doreen Words on tämmöisiä enkeli-orakkelikortteja tai sitten pioneerimediokorteista joku? Aika paha. Näistä. Sitten tuossa on noin mun intiaaniopaskortitkin. Otan niistä intiaaniopaskorteista meille tähän päivään kortti. Ja katsotaan niitä pioneerikortteja, sitten silloin Merkurius. Joo. No ne pioneerimediot, ne on sellaisia edesmenneitä medioita ja spiritualismin edelläkävijöitä. Niin mä nostan nyt näistä ja toivottavasti näin lennä yhtä lahjakkaasti kuin joku päivä. No niin. Eli tähän päivään tai tähän iltaan, iltateellä on mulla tuossa teekuppi vieressä. Mun täytyy ensin lukea, mitä siellä sanotaan jogite. There is no more decoration and value than your own kindness. Eli se oma ystävällisyys, kiltteys. Eletään itsemme näköistä elämää, ollaan omia aitoja itseämme. Katsotaan nyt, tuleeko täältä mitään, kun mä sekoitan. Mikään ei pomppaa. Ei tule tänään mitään. Niin. Joo, välillä se menee näin, että sieltä joku sitten kestää vähän pidempään ottaa. Sieltä sitten meinaa tulla, niin no nyt. Okei. Ja täältä tuli 2 korttia. Henkiset lahjat. Käytä ja kehitä henkisiä lahjojasi. Älä vertaa itseäsi toisiin. Iloitse toisten menestyksestä, niin menestyt itsekin. Näin. Ja kuinka ollakaan runsaus. Kaikki keskityt lisääntyy elämässäsi. Ajattele positiivisesti. Materia ei ole tärkeintä. Eli aika hyvin tähän meidän teemaan myöskin, että sitä runsauttakin voi ilmentää, mutta se ei ole aina materiaa. Ja nämä henkiset lahjat varmaan tässä nyt. Me herkistytään koko ajan enemmän ja enemmän. Ja nyt vaan odotetaan 24. päivää, mitä silloin tapahtuu. Tai näissä näin, että meillä kaikilla on nämä lahjat. On. Vaan ilmenee vähän eri tavalla, mutta se, että kun me opitaan luottamaan. Ja aloitetaan siitä intuitiosta. Joo. Luotetaan intuitioon. Kyllä. Joo, kiitos taas kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Kiitos. Aika riemukas tuokio. En odottanut tällaista, mutta... Meillä on yleensä aina aika riemukkaita, mutta joo. Mutta tuntuu sille, että siellä on tulee oikein vauhdilla kaikki ja sitten pääs tulemaan. Onko tämä nyt sitä, mitkä liittyy jo näihin energioihin kuuluu? Joo. Se on. Joo. Mutta sitten, hei, ootas nyt mä katson, että milloin meillä on seuraava iltatee on sitten. Seuraava on meillä tiistaina 10. päivä helmikuuta kello 20. Täällä Kiveläet Kaakinen kanavalla.
Joo, ihanaa. Silloin nähdään viimeistään, mutta käy tilaamassa se meidän uutiskirja, niin sä saat ensimmäisenä tietää, milloin se meidän ilmainen kaukohoito on tulossa. Niin pääset sitten meidän hoitorinkiin. Kiva. Kiitos. Kiitoksia. Hei hei. Heippa! Hei.